Joo, päivää kaikille. No niin, Rauma. Niin, mä oon Henkka Järvenpäästä ja jälleen kerran mä yritin niinku väistää tätä vastuuta tai sitä uskaltautumista, mitä tästä uskontia tulee koko ajan. Mut sitten yllättäen tää sananpaikka ja kaikki niin, että Herras voi olla vahva, että yksin mä oon ollut niinku esiintymispelkoinen ja kammonen. Niin se on niinku itselle sitä selvää todistusta siitä, että miten Herra voi viedä eteenpäin. Joo. Ja niin kuin varmaan näette, niin mun ei helppo tulla tänne teidänkään eteen. Mutta Herrassa voi olla vahvoja kaikki. Ja mua on monta kertaa pyydetty todistamaan tänne tämän vajaan 3 vuoden aikana. Ja se on aina vaan sitten jäänyt. Varmaan se vihollinen jännitys on ollut siinä esteenä. Niin haluaisin kertoa sen verran, että miten elämä on muuttunut. Et vajaa 3 vuotta sitten elokuussa niin mä olin täällä ottamassa, niin mä olin niin uskon tiellä sitten tietämättäni. Ja mä olin täällä leipäkokouksessa jälleen ensimmäisiä kertoja, niin jännitti mua kauheasti silloin alkuun tulla niihin. Sitten 3 uskonveljeä, mä ajattelin tuossa, että mä nimiä mainitsen, niin menee Herralle suoraan kunnia. Tästä talosta 3 läheistä uskonveljeä sitten pyysi mua tuolla altaalla, että saako hän rukoilla mun puolesta. Ja mä sitten elämäni ensimmäisen kerran niin vähän tiuskasin ja sanoin sen, kun rukoilette. Ja sitten kysyin lupaa multa, että saako tulla tänne yläkertaan. Mä tulin silloin elämän ensimmäisen kerran tänne näin tämän tilan. Ja mä oon jälkeenpäin miettinyt sitä, niin mä kävelin kuin ohjattuna, vedettynä ja polvistuin tähän eteen. Joo. Joo. Polvistuin tähän ja sitten multa kysyttiin siinä, että rukoiletko itse, niin mä sanoin, että mä en osaa mitään rukoilla, että mä en ole koskaan rukoillut. Sitten tää uskoveli alkoi rukoilemaan ja mä olin silmät kiinni koko ajan ja mä ihmettelin, miten mä pystyin sanasta sanaan hirveän pitkän rukouksen, niin mä pysyin mukana. Ja mä ajattelin siinä, että miten mä niinku pysyn tässä perässä, että enhän mä niinku ole mitenkään sanallisesti lahjakas tai niinku pysy missään mukana ja koulumenestys on ollut vähän niin ja näin. Kaikki meni niin nappiin siinä. Eli henki ohjasi, Herra ohjasi. Ja sitten jossain kohdassa siihen rukousta niin tuli kysymys, että haluatko antaa elämäsi Jeesukselle? Ja mä äänkäytin sitä kysymystä. Mä olin silmät kiinni ja sitten mulle tuli rauhallinen ja hyvä olo. Ja mä tajusin, että mä haluan antaa elämäni Jeesukselle. Ja se on mun elämäni paras hetki. Ja sitten senkin jälkeen musta ilmeni vielä epäuskoa. Et mä ajattelin siinä, että mä ajattelin ja rukoilin samaan, että voiko se olla näin helppoa? Voiko se mennä näin? Ja sitten mä aloin ymmärtää, että se menee juuri näin. Että Herra kosketti mua, tästä olisi ihan tullut valo. Ja että mua kosketettiin hyvin voimakkaasti ja mun syke nousi varmaan 200. Tuntuu, että mä tärrysin vähän niin kuin tässä nyttenkin. Mielettömän hyvä olo, ihan kuin lapsen syntymä. Voisi verrata parhaimmillaan, kuinka se voi koskettaa ihmisiä. Niin mä ymmärsin, että Herra on totta. Sitten mulla aukesi kyynelkanavat siinä. Se oli merkillistä, mä en itkenyt, vaan kyyneleet valuu. Tuntui, että tervaa valuu. Mulla oli äärettömän hyvä olo, paras olo, mitä mulla on ollut ikinä elämässä. Mä ymmärsin siinä hetkessä, että uskon tulot voi olla hyvin voimallisia, kun mä aiemmin epäillyt voikseni sitä. Ja mä lähdin tosta, sanotaan nimiä sitten, niin Esko sanoi mulle, että jos tuntuu siltä ja haluat kertoa, niin kerro ihmisille. Ja mä oon siitä eteenpäin kertonut. Ihmiset on ympärillä ihmetellyt, että mitä sä ehkä niin kerrot kaikille, niin mä oon ihmetellyt, että eikö se ole ihan normaalia. Se on tuntunut mulla on ollut tarve kertoa. Mä oon jopa mennyt takas, kun mä oon lähtenyt pois. Tullut huono omatunto.
kysyit multa, että onks mitään ihmeitä. Niin mä sanoin, ei se ei ole. Mut sit mulle tuli huono omatunto, että on ihmeitä. Ja mä menin kertoa hänelle. Mä oon paljon todistanut ihmisille ja se on ollut niinku sitä pyhän hengen antamaa rohkeutta. Mut se oli niin mahtava homma, että mä lähdin siitä ja kaikki pyhittyi pois ja mä niin lapsen innolla ja aloin kertoa ihmisille siitä paljon. Tää on upea tietää uskontia. Sitten mä haluan kertoa näistä tekosynneistä, mitkä meillä on helppo mieltää, niin haureus oli valtavan voimakkaana mun elämässä. Mä en ole siitä todistanut ikinä ennen. Se on vähän semmoinen häpeällinen asia, mutta se on kaikki pyhitty pois. Niin haureutta oli monella tapaa, silmähimoa ja ne ajatukset, ne muuttuu sitten teoiksi. Niin. Se on ihmeellistä, miten se vihahimo voi olla vahva. Mutta vielä ihmeellisempää on se, että miten Herra on vapauttanut. Mä en olisi ikimaailmassa pystynyt itse niin tekemään päätöstä, että ei enää. Ja Herra vapauttaa. Eli haureus on sanotaan 99% pois. Vielä pitää ojentautua ja rukoilla. Alkoholi. Mulla oli alkoholiongelma. Herra vapauttaa mut on. Joo. Herra vapauttaa mut alkoholikahleesta. Se on ollut meille isolle perheelle elintärkeä asia. Mulla on 9 henkilön perhe nykyään. Rakas vaimo on kotona ja me saatiin 5 viikkoa sitten saatiin ihan tyttövauva. Sitten silloin alkuun niin uhkapeli tippui heti pois kun tulin uskoon. Se tippui sormiin napsauttamalla. Ravintola-illat jäi heti. Sen mä sanoin nykyiselle vaimolle, että mä voin luvata sulle, että mä menen ravintolaan. Mut mä en enää mennyt. Siitä on kuukaudet viereen. Tietyt aset tippui heti. Mutta alkoholi, mä just tuossa mietin sitä, niin alkoholi kulki vuosikymmenen kuukautta uskotietä. Ja mulla oli aina semmoinen ihmeellinen käsitys siitä. Siitäkin Eskyys tässä sanoi, että siinä saattaa olla joku merkitys. Mullakin oli semmoinen olo ja tunne, että jonkun syyn takia tää olut ei ole vielä jäänyt pois. Ja sitten niin kuin vuosi sitten juhannuksena, niin se oli sitten viimeinen ilta. Siinäkin mä mietin sitä, että mä odotan hyvää. Mä odotan niitä hyviä päiviä, että mä uskallan kertoa ihmisille. Mut Herra päätti toisin, että sitten olisiko 5 päivää mennyt, niin hyvä uskoveli tuli röpii mua hihasta, että Henkka, miten se kalja juttu? Sitten mä olin taas siinä, Herra asettaa ne eteen. Niin kuin tääkin tilanne tänään, niin kello 10 mulle välähti mieleen, että siellä on saamukokous. En mä ollut pätkääkään ajatellut, että mä tänne päädyin todistamaan teille. 10 aikaa muistin, että on kokous, mä tuun tänne. Sitten matkalla nousee mieleen todistus. Mä en halua todistaa. Mä en todellakaan lihassani halua tulla. Mut sitten sitä vaan vahvistetaan. Jos mä rukoilin tuossa Herraa, että annatko Herra vastauksen. Sieltä tuli heti sopivalla tai sopimattomalla hetkellä. Ja mulle tuli heti semmonen, että voi vitsi sentään. Ja sitten tässä tulee, että Herras me voimme olla vahvoja. Eli koko ajan vahvistetaan niin, että tämän parempaa hetkeä ei tullut. Erkki puhui vähän siitä, että kuka tässä pitäisi puheen. Tämä on niin valmiiksi vedattu taas, että sit pitää ottaa se uskon askel, mikä ei aina tule itsekään otettua. Sitten ollaan käyty vanhainkodissa laulamassa, Järvenpään kadulla laulamassa, KDP-talo laulamassa. Ja ne on ollut itselle semmoiset, että mä alussa aina ihmetellyt, että mitä mä teen. Koska se oli niin erilaista siihen mun vanhaan elämään kuitenkin. En mä ole ollut ihan niinku, mä elin ihan ok perhe-elämää avoliitossa. Ja sillä päällissä oli kaikki edes työtä ja 2 ihanaa lasta ja avovaimoa. Mut siellä oli siellä pohjalla niin paljon asioita, mitkä mä nyt näen. Että kuinka sitä ihminen elää semmoista lihallista elämää. Ja nyt on sitten just nämä suuret tekosynnit on pois. Mutta se ei tarkoita sitä, että kyllä Herra näyttää mulle ja kyllä tiedostan niin oma vaikutuksuuden.
Täällä on ja se, että ehkä mun piti todistaa tää teille nyt tässä, että mä olen tosiaan tullut uskoon tässä. Mun avioliitto on siunattu tässä. 2 vuotta sitten mentiin naimisiin maistraatissa ja tässä sitten meidän liitto siunattiin. Kyllä tää on niinku sillä lailla hyvinkin tärkeä talo. Ja se, että nyt mä oon nähnyt täällä linnakundeja, ketkä on tullut uskoon ja todistanut. Ja semmonen niinku muistutukseksi kuitenkin niinku meille kaikille, että mulla on se uusioperhe kotona, meillä on 7 lasta yhteensä. Niin me on ollut kauheat haasteeksi uusioperheeksi. 2 lasta ja nyt 3. Niin mulla on valtava side. Se on semmoinen automaatio side. Mut sit taas 4 muuhun lapseen, niin mä tarviin tosi paljon Herran-apua. Ja se on luonut taas sitten minun ja vaimon välillä semmoista haastetta, että siinä on vaimo niin 4 rakasta lasta ja mulla ei tulekaan automaationa semmoinen. Niin senkin kerron tässä avoimesti, että kyllä meillä on elämässä niin monenlaisia haasteita. Mutta se on paremmalla pohjalla, kun sieltä on alkot ja haureudet ja muut. Herra on ottanut pois. Mutta silti niinku valtava tie, mutta tämä on paras tie. Tämä on upea ja mahtavaa, kun Herra otti omaksi. Amen. Amen. Ja kiitos siis, kun Herra on käyttänyt tätä taloa ja teitä ihmisiä, niin suuri kiitos siitä. Mä aina alkuun halusin kiittää ihmistä. Mä en ymmärtänyt vielä sitä, mutta se menee suoraan Herralle se kiitos. Ja kaikki hyvä, mitä me sitten ikinä tehdäänkään, niin hyvä tulee Herrasta ja paha tulee sitten sieltä muualta. Kiitos, kun saan tämän todistuksen nyt tehdä. Amen. Amen. Aamen. Amen.